Jos vaan pääsette näihin merkeille saakka, voitte tulla katsomaan. Nyt alkaa meidän koulun tanssiesitys ja tässä esiintyy nykyisiä ekaluokkalaisia, entisiä ekaluokkalaisia, nykyisiä vanhempia ja isovanhempia ja muita kouluun liittyviä ihmisiä. Minä olen Risto Autio, olen asunut tässä koulussa 50-luvulla. Vuodesta 1955 vuoteen 1960 isäni oli vahtimestari. Ja me esitämme tässä tanssiesityksessä 3 tarinaa, jotka ovat tosia. Kiitoksia, tervetuloa. Ohjaamo oli punainen ja lava oli keltainen ja kaiken lisäksi se oli muovia. Minun kuorkikseni oli vaan semmonen palikka, johon iskä oli porannut reikiä ja naulannut renkaat kulumiin, tai ei mitään renkaita ollut, vaan sellaisia pyöreitä oksan viipaleita, 3 kappaletta. Eli siis puolet vähemmän kuin Paavolla. Me sanottiin sitä Paveksi. Sillä on myöskin pikkuveli Matti, mutta ei se pääse tänne koulun pihalle vielä. Minä asun tässä koulussa, minun iskäni on vahtimestari. Me laitetaan meidän kuorkkit tohon oven eteen vierekkäin, se on lähtö. Ja sitten se on myös maali, kun on kierretty maailma, eli tää koulu. Pave sanoi, että neuvolan nurkalla on Ruotsi ja tuolla takana on Englanti. Pave sanoi, että lipputangon kohdalla ollaan Rovaniemellä. Ja mun on pakko kysyä siltä, että missä se on. Se sanoi, että se on tosi kaukana, että se on käynyt siellä sen iskän kanssa. Että sen iskä on veturin kuljettaja. Ja että sen isä omistaa sen veturin, millä se ajelee ympäri Suomea. Mua alkaa jurppia se jutut. Mä kiihdytän vauhtia, polviin sattuu ja Pave yrittää pysyä perässä. Ja kun me ollaan kierretty Amerikkaan, eli päästy tuonne Jumppaselle nurkalle, niin mä pysäytän ja sanon sille, että mun iskä omistaa tän koulun. Ja siksi me asutaan täällä, tajuut sä. Mun iskä omistaa maailman ja nyt me kierretään tätä maailmaa.
kaikki lennämme maailman ympäri. Maailman ympäri. Vaittisen Pavella on ihan oikea polkupyörä. Se kismittää minua. Minulla on vaan semmonen vanha pikkulasten hässäkkä, jossa on 3 pyörää. Eihän sillä tarvitse edes pysyä pystyssä sen kun polkee vaan. Paavo lällättelee minulle ja minun 3-pyöräiselleni koulun pihassa. Ottaa pannuun. Sitten muistan, että äidin pyörä on telineessä tuolla yläpihalla. Lähden pyörään 3-pyöräiselläni polkemaan ylöstalon toiselle puolelle. Huudan mennessäni Pavelle, että odotas vain. Äidin pyörä on paikallaan. Vitsi, se on iso. Yletyn juuri ohjaustankoon, mutta onnistun vetämään pyörän telineestäni. Nostan toisen jalkani rungon toiselle puolelle, pidän molemmin käsin kiinni ylhäältä kahavoista ja konkkaan pyörän kanssa kohti talon päätyä, mistä alamäki koulun pihalle lähtee. Työnnän itseni vauhtiin. Nostan jalat polkimille. Vauhti kiihtyy. Tiedän kyllä miten jarrutetaan, mutta nyt ei tapahdu mitään. Polkimet vain pyörivät. Tajuan, että metsään mennään, kunnes eteen ilmestyy iso kivi. Box! Ouch! Herään neuvolassa. Jalkaan sattuu. Minulla on reikä polvessa. Ouch! Iskä pukee minulle hirveästi vaatteita päälle. Minulla on kamala hiki ja tukala olo. Se sanoo, että ulkona on niin kova pakkanen, että pitää olla kunnolla piällä. Minä kysyn, että miten ihmeessä käärmeet puristan kylmää kullanväristä päätä käsissäni ja mietin, että ei tämä kyllä käärmeiltä näytä ollenkaan. Yhtäkkiä käärme alkaa tutista ja täristä. Huudan Iskalle, että apua! Käärme heräsi! Samassa putken päästä alkaa syöksyä tulta. Enkä minä pysty pitämään sitä päätä enää paikoillaan. Käärme sihisee ja rätisee ja yrittää vääntäytyä irti. Iska huutaa, että pidä ja minä pidän kiinni. Vaikka heilun sinne tänne, kun käärme viskoo minua. Sitten Iska tulee, ottaa punaisen käärmeen pään minulta ja sanoo, hyvä Risto! Nyt tehdään luistirata! Jenni ohjaaja. Annetaan hänelle aplodit. Jenni Koskinen, Zodiacin organisaatiosta.
niin, tässä kulkee siis nykyisiä ekaluokkalaisia, entisiä ekaluokkalaisia, vanhempia, isovanhempia. Ja on siellä pari pappiakin mukana. Ja minä olin siis olen Risto Autio Vaksin poika. Ja tarinat olivat tosiaan, jos teitä kiinnostaa, niin tuolla seinällä on minun lapsuuden kuviani nähtävillä. Ihan aitoja, siellä on Vaittisen Paavonkin kuva. Ja kolmipyöräinen. Ja noi tekstit, tarinat tulee tuonne seinälle myöskin luettavaksi, jos te kiinnostaa. Kiitoksia oikein paljon. Hauskaa päivänjatkoa. Juhlitaan meidän koulua.